Anteeksi, mutta tästä videossa on vähän kiroilua. Tässä videossa me mun kaverin kanssa lasketaan tämmönen lähellä. Te pysyy perässä, ei nyt lähtee! Oi saatana, niin, nyt me ollaan menossa tää ylös. Ja... No niin, nyt part 2. Taas. No niin. Nyt me ollaan tässä. Nyt lähdetään laskea. Part 3. Part 3 lähtee. Tämmönen. Tästä tulee paha video. Lähetä. Mun kaveri lähtee tossa. Otetaan kiinni!